Kassi. Takasi. Tai helvetti. On. Noin! Ja nyt ulos täältä. Kylläpä olisi hyvä. Perse. Missä? Mun teko mun. Kuka täällä oikein pomoilee? Anteeksi, Joo. mutta miksei sulla ole vaatteita? Työn sinne. Perse. Ja kotiavaimet kanssa. Nyt täytyy vaan toivoa joku raiska. Ismon. Ikävää. Voiko mä jotenkin auttaa? Kyllä. Asiakas jo. Joo. Ja sä lähdet. Raiska. Asiakkaita. Ja nyt tulee kisseliä. No niin. Iltaa. Kato, mun. Ei kun, no onkaan mä nyt ennenkin vähän kokeisia miehiä nähnyt. No niin, varmaan oot jo. Mutta et Ismon kokolia. Penis. Se on kyllä ihan totta. Ismo kulta, minkä takia se on... Tulee penis. Kisseliä. Perse. Minkä takia nyt kaikki kyselee? Penis. Nyt on ensimmäinen asia, joka... Kassi. Eteen. Tää joku uusi pervoharrastus, vai minkä takia sitä alkaa alasti pompit? No mitä outoa tässä nyt? No niin. Penis kasvaa. No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuun siitä. Sinne meni. Kauheeta. Jos sillä Ismolla oli oikeesti joku hätä, mitä vaan virru. Kassi. On. Tuntuu Laitelalla olevan aika omituiset härät aina. Kyllä on. Pitääkin mennä kysymään. No etkä me anna olla nyt. Ihan näin lähellä oli, että ruveta nauraa. En osaa mä itse kävellä. No terve miehen. No, onko perse pelittänyt? Mä olen pahoillani tästä. No niin. Uudet kassi. Sitä sun täytyy kysyä Mirolta.